vuonna 2000 alussa niin ajattelin, että jotain pitäisi saada aksenia tähän elämänmenoon. Ja nuoruudessahan mulla oli moottoripyöriä ja sitten tuli perhettä ja purjevenettä ja silloin tuli hommittua tämmönen, enhän mä tiennyt mikä tää Uralina, mä tän ostin, mutta Nebrikse sitten osoittautui ja aamulla mä soitin, niin taisi olla samana iltana Keski-Suomesta tuotu rekalla Motskari, kamalan näköinen moottoripyörä ja Eukko ensimmäisenä, tai rakas vaimoni tietysti ensimmäinen sanoi, että tuo on sinun harrastuksesi, hän ei siihen ikinä tule istumaan. Mä sanoin, totta kai, että asia näin. Mutta antaisi olla viikko, niin tuli kujertamaan, että eikös me lähdetä pienelle lenkille. Kyllähän me se tehtiin lenkki ja ei ole sen jälkeen tullut. Mutta saipahan kerrottua naapurille, että kyllä hän on siinä kyydissä ollut. Että tämmöistä näin. Ja erittäin minä tykkään tästä pyörästä oikein, että tää on ihan kiva ja tää on minun harrastus ja vaimolla on oma. En mä hänen kanssaan tunturissa pärjää, mutta ei hän tule tähänkään. Näin. Ja mä muistan ensimmäisen varaosat, mitä oli, niin piti saada, niin Tallinnaan mä tulin yksi ja kävelin tuolta sitten Markon luo ja Markolta sain ne mitä mä tarvitsin ja erittäin tämmönen lämmöinen ja positiivinen yleensä asenne oli näihin. Ja mikä upeinta, niin hinnat on todella edullisia, että kyllä tätä passaa eläkeläisenkin harrastaa, sanotaan näin.